Hyvää huomenta, arvoisa seminaariväki, hyvät naiset ja miehet. Minulla on erinomainen mielon tehtävä toivottaa teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi tähän kunnallisalan kehittämissäätiön juhlaseminaariin. Kunta-asioita on Suomessa pohdittu hyvin tiiviillä tavalla viimeisen 1,5 vuoden ajan, joidenkin mielestä vähän liikaakin, mutta me kunta-alan toimijat olemme sitä mieltä, että on hyvä, että kuntien tulevaisuuden haasteisiin paneudutaan, nähdään minkälainen toimintakenttä meillä on edessä ja minkälaisella toiminnalla ja toiminnan muutoksilla pystymme hoitamaan oman osamme hyvinvointiyhteiskunnan palveluista. Kuntasektorin haasteethan ovat ensinnäkin se, että miten kunta pysyy riittävän kilpailukykyisenä työnantajana, jotta tälle sektorille saadaan riittävästi uutta työväkeä eläköitymiskehityksen seurauksena, ja toisaalta miten koko Suomen mittakaavassa pystytään turvaamaan kuntapalvelut erityyppisille kunnille. Tämä jälkimmäinen haaste on minusta ehkä kaikista haasteellisin ja vaikein, millä tavalla jatkossa kuntapalvelut pystytään turvaamaan syrjäisille vanhenevan väestön ja muuttotappion kunnille. Tässä itse näen, että tarvittaisiin samanlainen poliittinen sitoumus, mikä 90-luvun alussa annettiin pankkisektorille. Tuolloinhan hallitus ilmoitti, että suomalaisen rahoitusjärjestelmän toimivuus tullaan turvaamaan kaikissa oloissa. Näiden vaikeimpien kuntien palvelujen turvaamisessa tarvittaisiin samantyyppinen valtiovallan sitoumus, jossa tultaisiin kuntien tueksi ja avuksi niissä tilanteissa, joissa kunnat eivät itse pysty näihin ongelmiin ratkaisuja hakemaan. Meillä on nyt todella osa kunnista siinä tilanteessa, että yksin omat toimet eivät riitä turvaamaan lakisääteisiä peruspalveluita kohtuullisella verorasituksella. Valtion sitoumus tulisi kirjoittaa seuraavan hallituksen ohjelmaan ikään kuin jatkona tähän kunta- ja palvelurakennehankkeeseen. Tärkeää on myöskin keskittyä 3 isoon kysymykseen, jolla vaikutetaan kuntasektorin tulevaisuuteen. Ensimmäisenä, ja pidän tärkeänä, elinkeinopolitiikkaa, eli toimia, joilla vahvistetaan olemassa olevien yritysten toimintaedellytyksiä, työllistämisedellytyksiä, mutta samalla luodaan myöskin pohjaa uudelle elinkeinotoiminnalle. Kunta voi olla olosuhteiden rakentaja, hyvän yhteistyön rakentaja yrittäjien ja julkisen sektorin välillä, ei kuitenkaan yritysriskin kantaja, sen haluan korostaa. Onnistunut elinkeinopolitiikka tuo kuntiin verotuloja ja sitä kautta palveluiden rahoitukselle tarvittavaa resursseja. Toinen tärkeä asia on terveyden edistämisohjelman aikaansaaminen. Tavoitteena pitää jatkossa olla kasvavien kansansairauksien, kuten sydän-, verisuoni- ja mielenterveyssairauksien ennaltaehkäisy. Vain tällä tavalla me kykenemme tulevaisuuden kustannuspainetta hillitsemään ja luomaan edellytyksiä sille, että yhteiskunnan resurssit riittävät terveydenhuollon osalta. Tässä tarvitaan korjauksia ja parannuksia elämäntapoihin, terveyskasvatusta, mutta myöskin veropolitiikkaa, joka koskettaa erityisesti alkoholiverotuksen korotusta, joka on kirjattavaa seuraavan hallituksen ohjelmaan. Kolmantena on uudistaa kuntapalveluiden rakenteita ja hyödyntää teknologiaa nykyistä laajemmin. Julkisella sektorilla teknologian hyödyntäminen on vasta alkuvaiheessa. Tämä koskee esimerkiksi erilaisia tietojärjestelmiä. Vasta nyt ollaan rakentamassa valtakunnallisia tietojärjestelmiä terveydenhuoltoon, vaikka tämä tarve on ollut jo pitkään nähtävissä. Paras-hankkeen tavoite kuntayhteistyön lisäämisestä ja kuntarakenteen uudistamisesta tähtää myöskin tähän tehostamistoimintaan. Pidän tärkeänä, että nyt kun nämä rajat ja yhteistoiminta-alueet rakennetaan, niin sen jälkeen päästään sisällön kehittämiseen. Hyvät kuulijat, kunnallisalan kehittämissäätiö on omaa strategiaa pohtiessaan päätynyt siihen, että tulemme jatkossa käynnistämään aiempaa enemmän omia tutkimushankkeita ja selvityksiä, joiden tavoitteena on ennakoida ja hakea ratkaisumalleja kuntasektorin haasteisiin. Käynnistetty laaja kilpailuttamishanke on eräs osoitus siitä, että haluamme olla etuviistossa viemässä tätä kuntasektorin kehitystä eteenpäin. Tarvitaan hyvien käytäntöjen jalostamista kuntien käyttöön. Kuntataloustutkimus on myöskin mielenkiintoinen haaste.
toivon, että tulevan valtionosuusuudistuksen pohjaksi hankittaisiin sitä perustietoa ja tutkimustulosta, mitenkä olosuhdetekijät vaikuttavat kuntien kustannusrakenteeseen ja tehokkuuteen. Tämän tutkitun tiedon pohjalle pitäisi sitten uusi järjestelmä rakentaa. Hyvin tärkeä osa on kuntasektorin tulevaisuutta, miten me ratkaistaan kasvavien kuntien haasteet. Ne ovat tärkeitä vetureita koko Suomelle, ja sen takia on jatkettava myöskin määrätietoista työtä, jolla maakuntakeskusten ja kasvualueiden edellytykset pystytään turvaamaan. Tässä maakuntakeskuksilla on myöskin hyvin tärkeä yhteistoimintavelvoite ja yhteistoiminta-avaajan rooli ympäröivien maakuntien osalta. Maakuntakeskukset ovat siis tärkeitä kehityksen kohteena. Me olemme tässä seminaarissa otsikolla Tieto, tunne ja päätös. Tässä halutaan pureutua niihin haasteisiin, mitä päättäjillä on lopullisia ratkaisuja tehtäessä. Meillä on valtavan paljon tietotulvaa yhteiskunnassa sekä kansallisesti että kansainvälisesti saatavissa. Meillä on tunne, jokaisella päättäjällä oma tunne, mihin suuntaan kehitystä pitäisi viedä eteenpäin. Ja sen pohjalta tarvitaan sitten päätöksiä. Tämä seminaari omalta osaltaan haluaa antaa eväitä tähän. Me olemme onnistuneet saamaan tähän seminaariin pääalustajaksi Oxfordin yliopiston Exeter Collegein rehtorin Miss Frances Candrossin. Hän on maailmankuulu tieto- ja tietoteknologian analyytikko ja oli jo sitä edellisessä työtehtävässään toimituspäällikkönä maailman arvostetuimmassa talouslehdessä The Economistissa. Lämpimästi tervetuloa. Sitten lisäksi meillä on täällä sama aihealuetta tarkastelemassa akatemiaprofessori Simo Knuutila ja kenraali Heikki Tilander. Paneeliosuudessa käytännön kuntavaikuttajat ja päättäjät sitten aamupäivänkin puheenvuorojen pohjalta pohtivat ratkaisumalleja. Ja meillä on jälleen ilo ja kunnia saada tasavallan presidentti tähän seminaariin jakamaan arjen turvaa ja palkinnot. Lopuksi haluan säätiön hallituksen puolesta kiittää Lasse Ristikartanoa. Hän on ollut tämän säätiön johtaja ja asiamies säätiön perustamista asti. Hän tulee jättämään erittäin hyvässä kunnossa olevan säätiön seuraajalleen Antti Mykkäselle. Säätiö on tällä hetkellä hyvin vakavarainen ja arvostettu toimija kuntakentässä. Lasselle kuuluu siitä merkittävin tunnustus. Hyvä pohja jatkaa tästä eteenpäin uusilla voimilla. Näillä sanoilla tervetuloa seminaarin antoista seminaaria ja kutsun lopuksi aamuosuuden puheenjohtajaksi säätiön tieteellisen neuvottelukunnan puheenjohtajan professori Vuokko Niirasen. Olkaa hyvä.